Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Uusi vuosi, uudet kujeet. Nyt alkaa uusi ohjelmasarja tai videosarja. Eli käydään ainakin omasta mielestä, mitä nyt on lähiaikoina ollut mielenkiintoisimpia mobiili- ja tekniikka-alan uutisia, niin niitä käydään tässä sarjassa läpi. Tällä hetkellä on vielä epäselvää, missä muodossa tämä jatkuu, onko viikoittainen, kuukausittainen. Mä jotenkin pyrkisin tuohon viikoittaiseen. Ja myös nimi tälle sarjalle on hakusessa. Eli heittäkää ihmeessä kommentteja ja antakaa palautetta, miltä tämä vaikuttaa tämä meininki. Älkää pelätkö, ihan normaaleja arvosteluja on kyllä tulossa. Niitä on jonossa itse asiassa aikamoinen kasa. Niin kyllä niitä tulee. Mutta polkastaas tää ralli käyntiin. Eli aiheita tänään. Nokia tuli takaisin. Huawei on puhelinmyynnin ykkönen Suomessa. Nintendo Switchin julkaisupäivä ja hinta varmistui. HTC julkisti uudet puhelinmallit. Nokia tuli takaisin. HMD Global, eli firma, jolle on lisensoitu Nokian matkapuhelinten tavaramerkki, julkisti Nokia 6-mallin. Näillä näkymiin se tulee myyntiin Kiinassa, ei muualla. Ja hinta on 1699 juania, ja se menee noin 230 euroon, kun käännetään, eli keskihintaluokan laite. Puhelimesta löytyy muun muassa Android 7, Snapdragon 430 prosessori, 4 GB RAMia ja 5,5 tuuman Full HD-näyttö. Mitä mieltä oot itse? Onko Nokia tulossa takaisin ja odotatko sitä? Vai onko ihan sama? Heitä ihmeessä kommenttia tonne alas. Huawei on puhelinmyynnin ykkönen Suomessa. Huawei on tehnyt selkeän ja aika nopean nousun matkapuhelinmarkkinoiden kärkeen täällä Suomessa. Tutkimusyhtiö Gartnerin mukaan vuoden viimeisellä neljänneksellä Huaweiin myynti oli 29%, kun taas Samsungilla 26% ja Applella 24%. Eli tässä on muutamassa vuodessa tultu aikamoinen harppaus ylöspäin. No mitäs mieltä olet itse Huaweiin noususta? Ootko itse hommannut tai hommaamassa Huaweiin puhelimia? Sitten se uutinen, mitä mä oon itse odottanut eniten. Eli Nintendo Switchin julkaisupäivän varmistuminen ja hintatiedot. Eli nyt tällä kuluneella viikolla saatiin tietää, että Nintendo Switch julkaistaan Pohjois-Amerikassa, Japanissa, Hongkongissa ja isossa osassa EU:ta maaliskuun 3. päivä. Ja ainakin jenkkihinnaksi on muodostumassa karvan alta $300, eli varmasti se kääntyy, kun se tänne tuodaan ja lyödään siihen verot sun muut päälle, niin on se reilusti yli 300 euroa täällä Suomessa. Ainakin ensi julkaisussa on tulossa The Legend of Zelda, Breath of the Wild ja sitten muitakin muutamia pelejä. Myöhemmin on tulossa muun muassa Mario Kart 8 Deluxe ja Splatoon 2 ja sitten lukuisia muita pelejä. No mitäs mieltä oot Switchistä? Onko ihan turhake? Onko liian kallis? Meinaatko hommata? Vai jääkö se hyllyyn? Käykö niin kuin Wii Ulle? HTC julkisti uudet puhelinmallit. HTC julkaisi nyt viime viikolla U-sarjan puhelimet Ultra ja Plain. Eli U Ultra on 5,7 tuuman QHD-näytöllä varustettu, aika hyvillä spekseillä varustettu puhelin. Suositushinta menee siihen 799, kun taas Play on sitten 5,2 tuuman Full HD-näytöllä varustettu ja pikkusen maltillisemmilla spekseillä. Puhelimet tulee myyntiin vuoden ensimmäisellä neljänneksellä, todennäköisesti maaliskuussa. Puhelimeen yksi mainostetuista valttikorteista on Sense Companion-toiminto. Se pyrkii oppimaan käyttäjän toimintamalleja ja näin ollen antaa ennakoivia neuvoja. No mitäs tästä ollaan mieltä? HTC, onko jo menneen talveen lumia? Ymmärrätte varmaan mitä tarkoitan. Vai onko HTC onnistunut nyt tällä kertaa julkaisen semmosia puhelimia, mitkä oikeasti kiinnostaa ihmisiä? Ja niitä tullaan ostamaan. Kerro ihmisen mielipiteesi, se kiinnostaa kyllä. Siinä tämän ensimmäisen kokeilujakson uutiset. Heitä ihmeessä kommenttia tonne kommenttikenttään. Keskustellaan aiheesta. Olisi kiva kuulla teidän mielipiteitä ylipäätään tästä konseptista.
ja sitten näistä uutisista, mitä esiteltiin. Niin ei muuta, kun nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.